SJK TV pääsi tänään SJK:n uudelle tulevalle kotistadionille, oma SP-stadionille, ja me kierrätettiin täällä yhtä SJK:n pelaajista. Katso jakso loppuun, niin tiedät ketä. SJK lähtee myös Marbellan leirille, jossa kohtaa HJK on tulevana lauantaina. Ja muistakaa ihmiset myös 19.3. Liigacupin finaali SJK FC Lahti Wallsport Areenalla. Tilaisuus on Veikkausliigan järjestämä, joten ostakaa liput ennakkoon ennen kuin se myydään loppuun. Meidän kerho. Abdou Meite, first of all, congratulations on your contract to SJK and welcome. Thank you. You've played in Finland before in Honka a couple of years ago. What kind of expectations did you have when you came to SJK? Yeah, you know, I played in Honka and 2 years ago, and you know, I was happy about that, you know. And here in SJK, I think he's a bigger club. So, you know, he's a bigger club, he's professional, you know, has a good staff, good player. I think it will be a good experience. What are you expecting from this season with SJK? Are you going to aim high and aim for Champions League or Europa League and maybe for the Finnish Championship? Yeah, of course, you know, I remember, you know, 2 years ago in Honka, I said to the press, you know, I am here, you know, to win the league, but you know, I didn't. But now, you know, I think I can win with SJK because, you know, he's a good team, he's a good player, so yeah, I hope so. You're going to Marbella, Spain, for a training camp, leaving tomorrow. You're going to be playing against the Finnish other team, SJK, where there's at least one guy you know, Tai Taivo, from Marseille. Yeah, from Marseille, yeah. Yeah, you played there. What kind of experience, what are you expecting for? Yeah, you know, meeting your old teammate. He's my old teammate, you know, he's a good guy, you know, he's a good friend, so, you know, but he's a, you know, he's a game, you know, he's not a league game, you know, he's a friendly game. So, you know, and you know, we are in a preparation, you know. We are not in a 100%, you know. Even me, I'm not fit 100%, but you know, it's a friendly game, so, you know, it's a preparation game. It's, you know, it's not a big game, you know. Soon, I think, it's a big game. Huh? In April, it's a big game, so now it's a preparation game. You know? There's another new center back in SJK, El Haji Kane. You're much more experienced, an older player, and played much before. Are you kind of a mentor for Kane? Mentor is too much, you know. He's a young player, you know. He's good player. His mentality is right, you know. And I think, you know, he will be a good player at the future. Thank you very much for the interview and welcome to the club, and hope to see a lot of good games from you. Thank you very much. Junnu Rahimi, meillä on kierrelty täällä stadionilla. Rakennustyöt tietenkin pahasti kesken, mutta näin niin kuin päällisin puolin, niin miltä täällä uudella stadionilla näyttää? Aika isolta sanoisin. En ottanut, että se olisi näin iso, ei tietenkään valmis, niin se näyttää varmaan vielä isommalta sitten, kun se on valmis. No, minkälaisia hetkiä Junes Rahimi odottaa kokevansa uudella SJK:n kotistadionilla, oma SP-stadionilla? Paljon voittoja ja tietenkin henkilökohtaisesti maaleja. No, minkälainen juttu, sä oot nyt tullut SJK:hon, niin miten iso asia tämä uusi stadion oli sulle henkilökohtaisesti, että tänne pääsee pelaamaan? Tosi iso juttu. Ei meidän Suomessa hirveästi näitä stadioneita ole, että tämä tekee hyvää niin kuin koko Suomi Fudikselle. Kesällä tiedossa Champions Leaguea ja muutama matseista pelataan nimenomaan täällä, niin mennäänkö sieltä lohkovaiheeseen asti? Totta kai, siihen me pyritään ja
siihen me ollaan treenannut tosi kovaa tää talvi ja siihen totta kai me pyritään. Te olette lähdössä nyt Marbellaan treenileirille. Minkälaista leiriä Espanjan leiriltä odotat? Päästään pois täältä lumeessa sinne lämpimään, niin kiva treenaa sit siellä. Ja se on 4 viikkoa enää sarja alkuun, että se on, tekee hyvää se Marbellan leiri, että päästään vähän pelaa hoikot vastaan siellä ja sitten yksi kansainvälinen peli, niin tekee hyvää koko joukkueelle. Kiitos, Jonas Rahim. Kiitos.